Virukset ovat taas villiintyneet. Kaasuplaneet ovat ryhmittyneet samalle puolelle aurinkokuntaa kuin mustan surman aikana 1350. 1425 oli hyvin erikoinen tilanne. Toukokuun puolesta välistä kesäkuun puoleen väliin kaikki kaasuplaneet. Tässä oli Saturnus, 18. päivä toukokuuta. Siinä oli maapallo välissä. Katsottamassa, mikä on sitten linjautuma maapallo. Aurinkomaapallo Jupiter. Mennään 25. päivä näköjään toukokuuta. Olimme Jupiterin ja auringon välisellä alueella. Ja pienen mittakaavan hiukkasia vastapallon kauan aikaa. Sisäinen paine niillä kasvaa. Niissä oleva asia hajantui isommalle alueelle helpommin seuraavien läpi ja niin edelleen. Niin edelleen. Vapautui hyvin pienen mittakaavan energia viruksille, myös soluille. Tämän takia me olemme virkeämpiä täyden kuun aikana. Ja tämä on tutkittu tieteellisesti, että ihmiset menevät myöhemmin nukkumaan. Ja tuossa oli Neptunus. Siis täyden kuun aika mennään myöhemmin nukkumaan ja herätään aikaisemmin. Tämä on tieteellinen fakta, tutkittu asia. Fyysikot ei osaa selittää tämä asia. Ja mikäs tässä nyt oli? 4. päivä kesäkuuta 1485. Meillä on Neptunuksen välissä ollut aktivoituminen. Ja sitten on vielä seuraava tämä Uranus. Se menee, oliko 17. päivä kesäkuuta. Eli vajaan kuukauden aikana kaikkien kaasuplaneettien aktivoiminen ja yllätys, hikitauti ilmestyy just samana vuonna 1485. Mysteeriksi jäänyt tauti, jota eivät osannut selittää. Ihmisiä, kaikki jotka sai tartunnan, niin lähestulkoon kaikki kuoli. Sadasta saattoi yksi selviytyä. Ja tämän päivän fyysikot ei osaa yhdistää näitä asioita, eli tarkoittaa, että nykyinen atomimalli on täysin virheellinen. Google Savorinen. Seuraava aktivoituminen 26.9. Tässä on ollut kolme aktivoitumista vähän aikaa. Ei ihme, että on maanjäristyksiäkin niin paljon.